Hyvää juhannusta. Muistakaa sitten ryypätä ankarasti juhannuksena. Mitä olisi juhannus ilman 3 promille humalaa? Kunnioittakaa perinteitä. Muistakaa, että juhannuksena pitää veneillä kännissä. Tieten, kuka nyt selvinpäin veneilisi. Ja muistakaa, että pelastusliivit on nössöille. Todellinen alphamaler veneilee hirveässä kännissä ilman pelastusliivejä. Tissiliivit on naisille. Tosimies ei liivejä käytä. Ja muistakaa, että ryypätkään perkeleesti. Jos juhannuksena on alle 10 hukkunutta, niin se ei ole juhannus eikä mikään. Mä en pidä semmoista juhannusta minään. Kyllä 10 pitää saada vähintään. Se on niinku vähimmäistavoite. Kunnioittakaa perinteitä.